Ja oikeinpäin tarvitaan tänne yliopistopeikkojen valtakunnan pariin, kun pelataan jälleen kerran Super Mario Maker 2. Trollikenttä. Ja tällä kertaa luvassa on Ramo TD tekemä kenttä BVT Trolled College Days. The old up and under, it's a move I haven't tried since my college days. Kunnon DGR tubettajotta striimari referenssi tässä näin. Ja level-koodi lukee tuossa lukemassa descriptionissa, jos haluatte kokeilla itse, mennään pelaamaan. Old up and under. Mitäköhän se, taitoinko me alussa mennä jotenkin alhaalta ja ylös ja hi! No tämähän on nyt oikein mukavaa, että hän meille moikkaa tälleen kivasti. Selvä. Ei, tämä on varmasti tosi ystävällinen. Saa päästä meidät sisäänkin. Ei toi trollikenttää ollenkaan. Okei, tähän tarvitaan punaisia kolikoita, mutta sittenhän me tiedetään, että ne on tullut olemaan tässä kentässä varmaan hyvin pitkä aika. Ja checkpointtikin jo. Tämähän on... Ja toinen checkpoint! Tämähän on ylin ystäväni tämä kenttä. Ja siellä on herran DGR-nimi siellä alhaalla. Mennään takaa eteenpäin. Se on se, mä en mene old up and under, mä menen takaa eteenpäin. Okei, jos me suoravahjat hypätään. Hyppä! Hui! Mut siinä mä tulin vapaaehtoisesti tänne. Tididi. Mikä toi beep on? Onko se picture in picture -moodi, mikä televisiostakin välillä löytyy? Se on muuten erittäin kätevä moodi. Joskus jos haluaa katsoa kahta kanavaa samat tasat, että jos tulee mainoslakostaan telkkariohjelmasta, niin sitten voi mennä tonne noin niinkun... katsomaan mainosta on ajaksi jotain muuta ohjelmaa. Mä en tiedä, ehitäks me menemään siitä, jos me... Mä en tiedä, tarvitaanko me tuota sientä, kun mä en vaan niinku osun siihen donut-blokkiin niinku kunnon hyvään tahtiin. Mä kokeilen vielä kerran niin, että ei ottaa se sientä, mutta se on kyllä niin saatte tuolla noit huijaa meitä, että me mennään tohon noin. Sitten mennään tähän odottamaan vaan kyllä, kyllä, kyllä. Ja sitten otan siitä niin shine ja sitten mennään ding ding dang dang ding ding dang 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 dang. Tässä varmaan nopeampaa vaan niinku aloittaa alusta, koska siellä alussa oli vaan ne checkpointti-jutut, niin ja meillä ei ole yhtään kolikoitakaan vielä, mutta ei se mitään. Tollaiset antisoft-logit on hyviä, kun pitää vaan odottaa, että tarvii hampaita kiristellä minkään vaikean jutun kohdalla. Me ratsastaan ton donutin kanssa tänne, niin sit on... Mitsi mä en muistanut, mä en huomannut katsoa ollenkaan tota, että mitä ton alapuolella on. Tarvitaanko me toi sieni tossa? Mä veikkaan, että kun me ei haluttu alussa tota sieniä tuolta ylhäältä, niin mä veikkaan, että me halutaan toi sieni kyllä. Or not. Eli mennään suoraan vaan noin ja... Oo, se nappasee meidät tosta tolleen mukaan, että jos me halutaan tonne vastakkaiseen seinään. Kätevää. Siinä ei ole mitään hidden blokkia, eli me on pakkos tohon. Siinä ei ole hidden blokkia, mutta siinä oli... Mut me silti päästiin! Me silti tehtiin asiat kunnolla, vai? Hiiaho! What happened? Eikö asia, okei, se on donut pakki sen tota launcherin takana, selvä. I see. Halutaanko me... Mitä tapahtuu, jos me voimme mennä noin suoraan? Eli sitä piti lyödä, koska nyt me ollaan... Oltais muuten... Me ollaan jumissa tuolla ja jo tota... Okei. Mä veikkaan, että meidän toi tähti saada tuot niin kuitenkin meidän mukaamme. Että tota, tuleeko se niin kuin meidän mukaan tuot jotenkin ihmeellisellä tavalla? Millä tavalla se sieltä meille mukaan tulisi? Mä tarvitaan sitä, koska tuota, minä en muuten pääse tuosta lävitse, koska siinä on se... Tai jos mä juoksen täysin. Jaho! Okei, se auta. Mennään sitten ehkä tutkimaan, mitä siellä ihan ylhäällä on. Mitäs täällä ihan ylhäällä sitten meillä on? No katos. Eiku, hetkinen, oikeesti ihan vaan katsoin, että tosta räjähti toi juttu pois tieltä. No niin. Trap. RP. Nyt se ei ole enää trap, nyt se on vaan RP. Haluaks mä se Yoshin mukaan? Mä en usko, että mä otan Yoshin mukaan. Tiridintin tantaradun tantin tantararan tan. Hello? No, olisiko sitä tuosta... Eiku,
Ai siis, koska mä oltais punaisen löysin pystyt ampumaan se tulipallo, että se räjähtää ton jutun tuolta. Ei, mä unohdin, että se jää se mun cherry. Nyt otetaan se Yoshi, mut mä haluan silti laittaa ton offille, koska mä en halua, että se on trappi, mä haluan, että se on RP. Pump. Minä kuulin rähdyksen. Nyt se on valmistunut. Mä pelästysin, että on... Eiku hetki, on jutu, okei. Mut Yoshi jää nyt jälkeen, se ei haittaa, me ei Yoshit haluta. Se on tommonen liian, en mä tiedä sitäkään. Mutta tuo nyt meidän pitää noin. Olisiko se sitten jotenkin vaikuttanut, että jos me oltais tullut tänne niinku trappi on Switchille? Mä en tiedä, mihin se olisi sitten vaikuttanut. Okei, juhastaa nopeasti. Mä en luota siihen, mitä tuot tykistä tulee. Tuossa on kuitenkin siihen, niin me päästään tuon... Paitsi, että tämä kenttä haluaa, että me ajatellaan niin. Tämä kenttä haluaa, niin me ajatellaan niin, että tulee jotain tuot launcherista. Ja sitten siinä on se siihen, niin me kuitenkin pääsit se ali menemään. Tämä kenttä haluaa, että me ajatellaan niin. Niin siksi sen takia mä en mene. Okei, no ei sattu. Paitsi, että halutaanko me sitten mennä... Siinä on kaksi reittiä. So, kenttä sanoi, että old up and over. Niin up and over. I haven't done that since my old college days. Tuntuupa outo sana toisen tubettajan catchphrase. Oh, mä ajattelin, että okei, me tultiin kuitenkin varmaan oikeaan niin suuntaan. Niin mutta me ei saada vaan osu siihen kupaan. Mä haluan katsoa, mitä tapahtuu, jos me ei osuta tuohon Onno Switchiin, jos me ammutan toi tonne. Okei, ei sillä ole vissiin merkitystä sitten. Ja täällä ei oo mitään. Alright, elikkä trap on vaan huijausta. Ja nyt me mennään tosta vaan niinku sellain... Näin! Oi, mä olin tyhmä, mä vedin sen jo kerran, mut sit mä menin niin lianeen ja se. Sinne ei Edward saa mennä. Etkö sinä nyt ymmärrä, että Pip sanoo, että ei sinne saa mennä, koska Pip-peli on paras pelikonsoli, mitä suomalaiset ovat ikinä tehneet. Me päästiin Yoshilla tänne! Miksi me päästiin Yoshilla tänne? Mut sit mä en halua mennä pidemmälle, koska me ei päästä Yoshilla tosta alas. Nee. En mä tiedä. Ehkä se on se trap trip trup, mut kun se ei se kyllä silloin viimekskään niinku sellain mennyt noin vaan ja sitten titri. En mä tiedä, mikä se laatikko siinä oli. Nyt me pääsin pois sieltä, koska me saatiin se ensimmäinen kolikko, niin yksi ovi on takana päin. Tehän niin, että mennään noin ovet tekana. Mun mielestä se on ehkä... Ja tehän niin, että mennään nyt se ensimmäinen ovi. Hoho! Nyt mä oon niin smart. Hello. Uppadiha! Pitääks mun eka niin kun... Pitääks mun mennä... Okei. Oi. I see now. Katsokaa, kun mestari näyttää. Eka tehdään noin. Sitten mennään noin. Ja sitten diittiriditti, joo! Mä en tiedä, kun se aika... Mä niinku luulin, että se menee tosta niinku tyli läpi se ihme boksi tai se piikkipallo. Mut yllättävän iso niinku hitboxi täällä blogilla on, kun se pallo tippuu sitä niinku teeltä. Et se ei niinku lähelläkään osunut tohon, mut silloin kun jos se ei tehty noin, niin silloin se niinku... En mä tiedä. Parapam pam padi pim padi pum pam. Joo! Okei, se on vaan... Tämä on vaan tällainen kohta, missä katsotaan, että minulla on se mushroomi. Hyvä. Pääsimme tarjota mushroomi tänne. Tarjotaan mushroomi tänne. I see now. Minä tiedän, minä pitää nopeasti noin ottaa tosta toi epätsi. Mitä siitä on hyötyä, koska niin kuin... Mä en tiedä, olisiko minä pitänyt mennä tosta niin kuin läpi. Onko täällä jotain? Nyp. Onko täällä jotain? Nyp. Jää, oliks tossa mitään? Nyp. Miten me saadaan meidän sienemme jatko käsiteltyä tuonne läpi? No tää tahti. No ei. Älä liuvu, Toadi! Nyt ei ole liukuvoiteen aika. Vasta sitten, kun ollaan tehty se old up and under. No älä sinne takaisin mene, Toadi, vaan nyt saat liukua! Kiitos. Okei. Aisi.
Ylös vai? No ei ainakaan ylös, paitsi että siellä voi kyllä, paitsi me ei päässä, tuossa on tommonen, että se toi saattaa räjähtää, paitsi että sinne me ollaan kuitenkin iso, niin me ei okei. Paitsi että me ei päässä tästä, että me ei olisi pitänyt ottaa hittiä tosta Muncherista. Padam, padam, pam, padam. Katsokaa, kun suurmestari näyttää, miten tämä tehdään noin ja... Noin ja sitten näin ja noin ja munteja! Mä oon tähän mieltä saattu mennä tänne ylös, koska sieltä tuli mennä sieni. Se nyt oli tuolle niin refleksinomainen paniikkiliike. Älkää huolestuko, osaamme sen seuraavalla kerralla. Eli mennään tänne ja sit se iso monti, se ei pääse tänne koloon, niin täällä on meille turvakolo. Turvakolo, kiitos, hei! Sitten mut kun se nyt se on vähän kyllä tosta olleen, niin pitääks meidän vaan niin mennä tosi nopsaa. Pääseekö toi? Katso, se pääsi meidän luokse. Hei, haluatko sinä ottaa minulta sienen pois? Juokse marjotuori, ei sitten. No, me pääsimme läpi ilman, että toi monti ottaisi meille hittiin. Yeah, baby. Ja sitten hän räjähtää, mutta ei se haittaa tuolla meille houkutteltavaa. Oi, sit tulee oikein vaarajähdyksiä. Tai tulta ja rakkaus. Oi, meidän pitää mennä nopeasti! Nyt ei saa hämääntyä kolikoihin. Mennään vaan noin. Ja tohon mä hämään, koska sieltä tulee meille tuollainen, joka tekee meille sienen, jes! Jos me haluttiin se. Jee! Syö minut, rakkaani. Syö minut niin kuin vanhoina hyvinä yliopistoaikoina. Elikäs, nyt tiputaan tälle puolelle. Näin. Ja sitten tehdään noin ja ostetaan... Jos me vaan mennään nopeasti. Jos me vaan mennään nopeasti ennen kuin mitään ehtii tapahtumaan, niin noin. Ja sitten asiat on kohdalla. No niin, hienosti asiat on kohdalla. Hello. Hello, se siis ilmeisesti... Onko tää niinku... Monta visi sivulle päin menevä twomppi sitten? Mä en tiedä, mitä se lukee. Mikä toi toi? Adam. Adam. Ja onko tossa sitten Jamie? Okei, kun se vetää vaan alaspäin, oikein hyvä. Noin. Voisiks mä tiputtamassa sellainen, että... Ei se, mun on pakko heittää se. Mut haluuks mä heittää sitä päin sitä? Mä veikkaan, mä haluan heittää sen tonne. Drake. Drake Adam, onks joku, en mä tiedä, onks joku tubetta, twitchaa ja sitten myöskin. Mä tarvitaan Boa tänne vai? Miks me tarvittais tänne? Eiku niin, me tarvitaan Boa, me päästään tosta sisälle. Tarvitaan Boa, me päästään sisälle putkeen. Miten me saadaan tämä asema? Minä tiedän, katsokaa taas kun suurmestari näyttää. Katsokaa taas, kun suurmestari näyttää. No niin, nyt näytän, miten tämä mennään noin. Sitten mennään noin, ja sitten... Eikohan niin kuin mä sanon? Katsokaa taas, kun suurmestari näyttää. Nyt mä tiedän, mitä tehdään. Mä tehdään noin, ja sitten mä pääsen... Tämä mun piti tehdä silloin alun perinkin. Ja sitten pitää vaan muistaa painaa toi, koska muuten meidän tänne jumiin loppuun elämän ajaksi. Tintirintin, kunnes saamme kalan naamaan. Mut jees, ja siinä oli vihdoinkin päässyt se ovisitamme sisään. Mua niin pelottaa, että tästä on joku key death, sitten, kun me saadaan kaikki noin punaiset kolikot. Mut toivotan ne tetu. Ja luotetaan ne tetu. Tää pelintekijä on, tai kenentekijä on niin ystävällinen ollut meille aina, niin... Miks tästä tulis mitään semmoista? Siellä on meille Yoshi ja Hai. Mistä meidän pakko tehdä noin. Ja sitten se tuo... Se otti mua vähän niinku... Mä arvasin, että se ottaa mua vähän niinku sellainen niinku... kiinni siitä, mutta mä yritin kompensoida sitä, mutta kompensoiminen ei tällä kertaa toiminut. Täytyy ehkä ostaa isompi auto sitten seuraavalla kerralla. Ehkä mä vaan annan sen mennä ja mä vaan niinku vastustan sitä niinku ihan täysillä. Kokeillaan niin, että jos mennään näin, niin sitten me mennään näin, sitten mä vaan niinku noin. Nyt asiat sujui niin kuin piti.
Pa-pa-da-pa-da. Me saatiin hyvää musiikkikin kaupan päälle. Ta-da-ti-ta-ta. Ja Yoshikin kaupan päälle. Toxic. Elikkä Yoshi on toxic. Sitten mä en halua Yoshi, koska Yoshi on myrkyllinen. Ja miksi mä edes haluan, niin Yoshi pystyy käydä piikin päälle, niin ei se mitään. Ei olisi pitänyt varmaan tiputtaa Yoshi tonne. Taas kun olisi kattonut vähän niin kuin eteenpäin, mitä siellä tulee tapahtumaan, niin olisin saanut se selville. Tästä sen näkee niin kuin ihan selvästi, että sinne pitää tiputtaa Yoshi. Mutta kun minä olen niin putkinäköinen ihminen, niin minä en sinne katso. Vaan pitää mennä nyt tonne. Miks et sä voi mennä Yoshi vielä vähän? Onko se niin kuin me pitää niin kuin hypätä näin? No onhan se niin. Maailman randomi asia. No sinne meni nyt Yoshi ja me päästään tänne. Halutaanko me toi Yoshi? Halutaanko me Boom Boomi? Mitä haittaa se, jos me otan toi Yoshi ja ammutaan tuli noit päin? Sitten ei oo mitään haittaa, jos me tehdään niin. Puff. Nyt Toadikin kuolee niinku puff. Eli me päästään sit varmaan... Pystytäänkö me tosta niinku menemään jotenkin sellaan, ettei se niinku meitä iske ollenkaan? Oh. Okay, dokie. Now we are free. We are young and free. Mua pelottaa, että se tappaa mut, se ei se tapakaan. Mikä tämä nyt on? HNS. Niin sanotusti meidän pitää panna tota. Hello. Tule minun luokseni, rakas. Oi! Se oli vihainen. Se oli vaan, niin se oli niinku... Se näyttääkin vähän niinku gepardilta toi väritys ja kaikki, niin se oli oikein sieltä puskasta tuli. Tuli puskasta niinku minä vanhoina yliopistoaikoina, niin... Paitsi mä oon vieläkin käytännössä yliopistossa, vaikka mä oon ammattikorkeakoulussa. Vielä olen... kuukauden ehkä. Allekin. Eiku, en mä nyt ehkä kuukauden, kesäkuussa pitäisi valmistua. Bye bye, boom boom. Nobody likes you. Ah, siinä on tämmönen, mitä tällä ratsastaa kohti vapautta. Ja sitten meidän pitää varmaan pysyä tässä. Hello. Ei pidäkään. Meidän pitää osua tuohon ja sitten mennä tänne. Ei pidäkään. Meidän pitää hypätä tuosta tuonne ylös ja sitten ampua tota ja mennä sinne boksiin. Nope. Hui, mitä uutta? Okei, siinä on tuo. Okei. I see, mitä se yrittää tehdä. Mä tiedän, se yrittää meidät saada tänne takaisin tänne, missä tuo piikki on tuollaisen reunassa, mutta mä oonkin niin viisi, että mä menen siihen. Okei, varmaan meitä pitää vielä, pitää vaan tiputtautua varmaan nopeasti vaan. Sitä Montimoulu ei tullut tonne. Ja kun se tuli vasta tosta, okei. Ja sitten mä annan pistin, miksi siinä on tulta? Taivas lyö tulta. Onko se taas, pääsikö mä jotenkin tosta sieltä? Kun toi B-switchi, se nyt houkuttaa, että mennään sinun tuota yläreittiin. Se B-switchi myös samalla tappaa ton boom-bummi varmaan tosta, kun nuo kolikot muuttuu kiinteiksi. Mä veikkaan, että mennään avareittiin. Jee! Siinä on kolikko, mä en edes huomannut sitä. Mä en tiedä, saanko mä se silloin ekalla kerralla, mutta ainakin nyt mä tiedän, että se on siinä. Sitten tota... Hello, you can die, please. Ja sitten onks tää meille maali? Onks tää taas siis checkpointti? Jee! 3/7 vedetty, eli käytännössä puolet, koska siellä on yksi safety coin, niin me tarvittaisiin tää sitten tehdä niin, että me aloitetaan tästä keskimmäisestä. Aloitetaan keskimmäisestä. Tää mennään, putket mennään niin. Ja totta kai mä halusin jäädä. Totta kai. Läpi vaan. Mutta mikä on oikea ovi meille? Oikea ovi meille on... Tämä. Eip. Yoshi. Eip. Entä jos me vaan... Mennään. Ei. Entä jos me tehdään näin? Ei. Tuossa on tähti. Saadaanko me jostain tähti? Voidaanko me mennä tuonne ylempään putkeen?
Ei, entäs myönnä tosi nopeasti? Ei auta. Ja sit siinä tulee vissiin... Okei. Saanko mä tuota tuosta niinku käteeni? Miks se jäi siihen? Ei sun pitänyt jäädä siihen. Jossain sitten kolmannelle jää siihen. Mä en tiedä niinku, että miten toi trampolin oikein toimii. Miksi se pompauttaa se korkeammalle muina kertoina? Nyt se ei enää hyppää korkeammalle, kun mä tuhosin sen kilven siitä. Mä painoin alaspäin, mä en painanut juoksunappuna. Mä en tiedä kumpi siihen vaikuttaa, juoksunappuna painaminen vai alaspäin painaminen. Mutta ainakin me saatiin se. Yes. No on pakko sen näin tehdä. Yipidipidi. Ehkä mä tehdään semmonen ground pounded sydämi. Kokeillaan, että jos mä painan juoksunappulaa, onko se... Okei, se on sit juoksunappulaskin, koska juoksunappula kun painaa, niin sit se niinkun luulee, että mä otan sen niinku käteen, jolloin se niinku tuhoutuu siihen seinään. Okei, on pystymässä tosta, ja mä ajattelin, että onko mun tarpeeksi tilata tästä. No miksi se nyt se ei tehnyt sitä? Se ei tehnyt sitä, mutta No nyt se teki sen. Jes, hyvä. Noin. Sitten Pitääks meidän tässä sit se ottaa... Okei. Olisiko toi pitänyt säilyttää? Musta tuntuu, että mä tiedän, mitä pitää tehdä. Mä pitää olla noin. Sitten me mennään tänne. Sitten on matalaksi, hypätään ja sitten... Meidän pitää painaa juoksunappulaa, että me otetaan siitä se sitten, kun se tulee sieltä se shelli, niin me otetaan se siitä kiinni. Miksi et sä aina tee sitä ground poundia, vaikka mä hyppään ja rämpytän alaspäin nappulaa? Noin, nyt mä oon toi auki, mä pääsen tänne, täällä on meillä jotain. Joo. Ja sitten siitä meille tulee... Miten meidän tarkoitus tosta niinku päästä ohi? Mä löysin luotettavamman keinon. Mennään tosta vaan näin ja sitten niinku liutaan ton kanssa noin, niin päästään niinku paljon paremmin tosta läpi menemään. Nyt musta tuntuu, että mä saatan tietää, miten tää kohta pitää tehdä. Että niin kun mennään... Pitää mennä niin kun... Kun siinä on se vihje, että niin kun nuoli. Niin pitää mennä näin, ja sitten pitää vaan niin kun houdata varmaan raittia. Noin! Ei se ole niin vaikea. Ei se ole sen vaikeampi. Ja mä tiesin, että mun piti mennä ylös, koska mä näin sen yhden vinkin silloin siellä. Mut mä en nyt sitä taas muistanut, koska mä halusin vaan päästä tossa kohdassa läpi. Mun nyt tiedetään! Ja nyt ylös vaan. Ja sitten ollaan parhaita. Mutta me tehdään noin, mennään tosi nopeasti. Ja sitten se varmaan joo. Mä arvasin, mutta mä yritin niinku se, ettei me oltais niinku tultu tänne alas asti niinku... Paitsi hetkinen, olis me tehtiinkö me oikein? Koska se, joo, kato nuoli näyttää tänne. Niin me tehtiin oikein. Me tehtiin oikein! Se oli vanna. Okei, mulla ei ole mitään, mitä tuo alhaalla on, niin aktivoidaan vaan toi tosta. Okei, siellä ei ole mitään, Sitten okei, mä tiedän, mitä tuossa tapahtuu, toi vomppi pongauttaa meidät tohon sirkkelielle, me ollaan varovaisia.
Okei, nyt mennään ihan sellainen kun... No, näin! Ja sitten saatiin se huhhuhu. Ja meillä on kolikkokin hyvä, ja sitten no, checkpoint. Toi Twompi ei edes aktivoitunut tosta. Jes. Nyt tota meidän pitää tehdä siis niinku näin. Noin. Ja nyt please checkpointti, mä vihan tätä osuutta, se alkujuttu sen Goomban kanssa ja se, mihin me Drybonesellin kanssa oli kyllä niin ärsyttävää ja ihme. Mä en tiedä, onko ohjaimessa vika vai pelissä vika vai missä, mutta huhhu, enää ei tarvi sinne mennä. Nyt mennään sinne putki tekemään. Tää ainakaan näitä on niin tyhmältä alulta kuin se äskenen putki. Juostaan vaan, kaikki menee oikein hyvin. Ja juoksuminen on oikein, putkes jotain meille? Siellä saattaa olla jotain meille, jos me osutaan. Ei siellä ole mitään meillä oikein. Eli mennään ylös vaan, mennään rauhassa, josta me jostain noista aukosta tulee meille jotain. Et me saadaan meille nopeasti. Ja tästä tulee jotain. Osutaan mennä nopeasti. Ipidi! Paitsi hei. Me voidaan tehdä tätä vielä. Ei voidakaan, eiku hetken, eiku okei, se on kaikki vissiin noita invisible blokkeja. Mä ajattelin, että niilläkin oli cheese mahdollisuutta, mutta ei kuitenkaan. Eli noin, ja sitten tehdään... Musta tuntuu, että voidaan mennä suoraan tuolla seuraavaan. Joo, eiku hetken, okei, meidän pitää tuohon ekaan ja sit siitä mennä sinne. Okei, totta kai mun olisi ne pitänyt tajuta, koska mä tiedän niinku... Olisi ne pitänyt nähdä sitä viime kuolemasta. Eli tehdään näin ja noin. No on se nyt niin millin tarkkaa. No niin, hyvä, kiitos. Kiitos sit tota, totta kai mä haluun eka painaa tän. Okei, kyllä se on pakko ottaa tuota katto. Okei. Sitten joku tuolla, mä en tiedä mitä se tekee. Se avaa meille... Okei, se olisi varmaan tehnyt niin, että me ei olla sit voinut tuolla pommilla niitä juttuja tehdä. Mutta onks tässä nyt siis mitä järkeä? Mahuuks mä tosta enää menemään? Eiku mä en pääse alas täältä. Mä en pääse enää ylös, mutta siellä ei mitään hyötyä meille. Nooo. Katsotaan mitä tapahtuu, että jos me päästään toi tosta vapaaks. Okei, se tappaa sen pomminkin samalla. Okei, aisiin. Onpa jännittävää. No saadaanko me tuolla jotenkin tosta niinku klipattu tosta? Joo. Interesting. Nyt mä luotin kolikkoa jotain nuoliin, mulla ei mennä silloin alussa nolttu. Mennään tänne mieluummin. Tää on hyvä paikka. Burb, indeed. Mun pitää nyt ottaa tää Lore vastaan, eli tota, meidän piti jäädä varmaan tossa ja mennä tonne niinku ylös, mistä toi paikka lähti auki. Mut jos me jotenkin päätään tänne, niin me ei seurata noin nuoli tänne, koska muuten me odotan tähän alueeseen uudestaan. Ja täällä ylhäällä meille on... On of Switch, joka meidät tappaa. Taas nyt mitä tuolla on, kun se pommi tippuu. Hyvä, mennään sinne. Jos mä pääsen sinne, pääsin hyvä, jes. Onks tää niinku hyvä vai huono paikka? Toi musiikki epäilyttää noin hidden blogit epäilyttää myös. Pitääks mä mennä siihen ekaan kuin siihen, missä se ykkösuppi meitä ikävästi taunttailee? Mennään sit kattomaan, mitä täältä meillä löytyy. Mä kyllä veikkaan, että tää on huono tuo kysymysmerkkilaatikko. Ei olekaan, se on meille todella. Ainakaan vielä se ei ollut huono, ehkä se ilmaantuu huonoksi. Siellä on meille... Toi on niinku jommassa kummassa on ton semmonen blokki, mistä on semmonen jättimuncheri, ettei se päästä meitä niinku tuohon oveen, mut se voi ihan hyvin olla tossakin.
katsotaan vielä tätä aluetta vähän niinku, että onks tää niinku... Tutkitaan tää nyt ihan loppuun asti, että onks tää nyt oikeesti meille umpikuja. Koska niinku... Kaikki reitit on tähän mennessä umpikuja. Onks tuollakin? On sielläkin. Ja niin oli tuollakin. Ja niin oli sit se varmaan se viimeinenkin. Tää on ihan varmasti ainakin umpikuja siis. Onks tää sit vielä meille jotain, mitä me ei katsottu loppuun asti? Täällä oli se boksi, mitä se ihme on-off switchi juttu. Pitääks me niinku nopeasti... Odotas, tuo tuli menee sieltä, ettei me osta siihen. Näin. Paitsi sit me päästään näin takaisinpäin. Tuleeks, onks tosta jotain haittaa? Hetkini. Eli me tultiin tänne ihan vaan niinku turhaan takia. Sattin niinku tuli kattoo, mitä siellä on? Ei siellä mitään, siellä on semmonen ansa, että se on tosi ärsyttävä päästä takaisin. Miks sä tuotteessa varmaan tuu mitään? Mut miten me sit tapetaan itsemme? Heiko, okei, siinä on tuu tommonen. Ilmeisesti se sen takia me mentiin sinne alas, me saatiin toi tuohon spawnattua. Miten me päästään sit pois tästä kentästä? Kattokaa, kuin simppeli ratkaisu tää on. Mä en oo tätä vielä yrittänyt, niin mä en tiedä toimiks tää oikeesti, mut kattokaa. Mä oon tässä, heilutaan. Mä oikeesti käytin niinku puoli tuntia ton jutun ratkaisuun. Tänne me ei saada mennä, koska... Mut nyt mä keksin sen, huhhuh. Vitsi, mä olin kauan tossa jumissa. Noin, mä sain tapettua itseäni, niin en joutunut siihen anti-softlockiin. Huhhuh. Mä olin tämän kentän kanssa siinä pisteessä, että mä olin yrittämässä etsiä YouTubesta niin kuin walkthrough-videota tästä kentästä, mutta en löytänyt. Pitäis mä odottaa toi... Pitää varmaan. Että toi tulee tosta niin kuin räjähtämään. Plöks. Sitten niin kuin, joo, se toi näyttää niin kuin näin. Jee. Ja nyt meidän pitäisi olla reitti siellä tähän ovelle. Ja checkpoint, please. Checkpoint. Yksi putke enää. Sä pystyt siihen. Nyt ykkösellä läpi. Eka on turvallinen. Toka ei ole turvallinen. Sitten mennään tonne, no niin. Kyllä ne kaikki keinot keksii Tolianteri. Eka on turvallinen. Toka ei. Siellä on vainit siellä takana. Miksi se lopetti sen spin jumpin? Onko siinä keskellä niinku jotkut mitkä niinku seinät? On, okei. Miksi me voidaan tämän noin? Ja sitten mennään, okei, siinä oli pilvet tolle. Okei. I see. Tuleeko tuot putkesta jotain vaarallista meille? Tulee! Okei. Se on ainakin hyvä, että saatiin se selville. Mä haluan kokeilla kuitenkin vielä, että pääseekö mä sinne putkeen. Okei, sinne ei millään. Okei. Se putki on siis feikki, sinne ei millään voi ehtiä, ellei ole joku superihminen, mutta... Eli painetaan ja hypätään äkkiä pois siitä tieltä. Mitäs tässä nyt oikein mahtaa tapahtua? Mä arvasin, että siinä on joku... Joku juttu, patsi... I see now. Meidän pitää tehdä noin, ja sitten tohon... Tai no mennään tuon... Miksi mä pääsen putkeen? Meidän pakko siis mennä ylös. Okei. I see now. Me mennään... nopeesti, noin! Jason! Kolikot... Eivät ole hyviä. Nuolet on auttanut mua tähänkin asti, patsi siinä alussa.
Jee, me tarvitaan sieni. Mun me saada sieni tuolta. No. Mä miksi no, koska mä pystyn kuitenkin... En muuten pystykään. Koska toinen tulee niin, että meillä ei ole aikaa sitten mennä tosta niin kun... Ah, me pitää tehdä niin, me mennään tonne noin. Sitä kun se tosiaan mä oon tappamassa... Miten mä voin missata tommosen ison myyrän tosta? Noin. Ei ollut niin vaikeaa. Sittenhän noin tosta. Mennään hakemaan meidän sienemme. Ja sitten olemme valmiita läpäisyyn. Kun mennään tonne. Okei, meidän piti ottaa se. Mua alkoi pelottamaan liikaa. Mut pitäköhän meidän tehdä sit B-switchi jumpi vai tippu tonne alas? Mä tarvitaan avainkin jostain. Paljon on vielä trial and erroria tulossa. Aa, okei. No sehän kertoo, että me jäädään siihen vaan odottelemaan tonne alas. No sit on siellä ihan rauhassa, sieltä se tippuu se pallo jossain vaiheessa. Eikö tipukkaan? Miksi se tippunut? Miksi se tippunut? Okei, tämmönen pikkunen hyppy tossa noin, niin sitten sillä pärjätään hyvin. Mä en uskalla hypätä, koska täällä voi tulla hidden blokkeja. Hmm, tossa meidän pakko epätä, me tarvitaan avain jostain. Hello! Hello! Good friend. Oisko se checkpointin paikka? Kyllä! Kyllä! Kyllähän se on. Mut mistä me sitten päästään eteenpäin? Täältä me päästään eteenpäin, jes! Mä oon siitä niin pitkään, kun mä oon viimeksi näillä käynyt, niin tota unohtuu tällaiset. Jee! Yeah. Ki. Nyt vaan älä kuole missään, koska jos mä odotan vetämään alusta tai kentän, niin sitten on kyllä rake lähellä. Kertaa 7, mutta tuolla painaa 7 kertaa vain. Mä voin painaa... Onkin se tuo sieni ja sitten päästään sieltä tonne. Joudutaanko me nyt työskentelemään vahvasti sitä, että me päästään tota... Mä oon muuten laskenut. Onko siellä väliä, että kumpa monta kertaa mä painan? En mä tiedä. Mun emmekin saatiin se. Jee! Jee, sit mä pitää painaa vielä kerran. Kerran. Please, don't kill me. Okei, me ei millään järkevällä tavalla nyt niin kuin päästä mua pelottaa tuo tulipallo tossa noin. Kädet hikoilee. Tää on nyt on niin kuin suurista elämän jutusta kyse. Meidän pakko nähdä tämän putkeen, mihin se putki vie meitä vie. Mä en ollut tuota vielä ottaa, jos me tarvitaan sitä myöhemmin. Pilvi alas, mitä? What? Saha. Sit sivulle ja alas. Eikä toi saha. Eikä kun siinä on se saha, niin sit mennään... Siellä kun pilvi, missä mennään alas, sit mennään sivulle ja alas. Ja sit tossa on nuoli ylös. What? Tossa on se pilvi. Tai joku näissä on se pilvi.
Se antoi meille jonkun vinkin. Toi. Tosta tultiin alas. Sitten se on niinku sivu. Ja alas. Ja jos tuo oli joku pilvi, missä piti mennä alas. Tässä on pilvejä. Mä en nyt halua fail tätä. Siellä on meille se avain vielä. Tarkoittaako se, että meidän pitää tuonne avainoveen uudestaan? Mä en halua mennä tosta putkesta läpi. Mä haluan joka mennä katsomaan, löytyykö täältä meille jotain. Toi varmaan vaan kuolema. Onko se ottaisi tulipallo, se ottaisi tulipallo. Ei! Sieltä tulee se tulipallo. Mä ymmärrän sen. Nyt mä ymmärrän tämän. Me mennään alas tosta sahasta. Sitten siellä on siellä tossa päävalikossa on se on-off-switchi. Niin sit 7 kertaa. Onko se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja sit heti perään onko se... Eiku joo, 7 kertaa. Niin sit se sieni tippuu meidän luokse. Ja me päästään takaisin ylös, ja sitten sillä hetkellä me päästään sitten siitä menemään tonne putken takaisin, ja sitten switchit on niin, että päästään maaliin. Mut sitä tulee se 7, mun pitää laskea vielä kerran uudestaan, mä en alfeilta. Joo, se on 7 kertaa, koska se ei myöskään saa se sieni mennä tonne jumiin tonne juttuun, niin se on se 7 kertaa, niin sitten kun toi switch on punaisena, niin sitten toikin menee sitten eri suuntaan niin, että se sieni tulee tänne mullaksi. 7 kertaa pitää painaa. 7 kertaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mä päästään varmaan tosta päästään sitten takaisin. Toivottavasti mä valitsin nyt oikein paikan, missä pääsee takaisin. Joo, en mä niinku tosta pääse millään takaisin. Toi on se pakko on se, missä me mennään takaisin. Siinä oli tämä kenttä, The Old Up and Under. Totta, siinä lopussa on se Up and Under läveti maailman, että se on 13 sekuntia, kun se ilmeisesti pystyy. Mä haluan kokeilla, pystytkö se niinku oikeasti tekemään ihan siitä alusta asti. Että niinku, et siinä ei ole mitään, että se sienen pitää mennä sinne ylös, että se sieni spavnaa. Että onko se niinku oikeasti niinku 13 sekuntia tästä. Niinku sitten se menee noin. Sitten mennään tänne ja sitten täällä ollaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jonka jälkeen nonni, siitähän se tulee, ja päästään huppari heida huppapa, huppari heida huppapa, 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 tämähän meni oikein hyvin, kentän pääsee näin hyvin läpi, ja mun nauhoitusta on tällä hetkellä kulunut 2 tuntia, 12 minuuttia ja 22 sekuntia. Se on hyvä. Käytin 13 sekuntia kenttään. Niin käytin 2 tuntia kenttään, minkä voi läpäistä 300 sekunnissa. On mahtavaa, mutta tämä oli kyllä loppujen lopuksi kuitenkin saanti ihan hyvä trollikenttä, vaikka siinä oli muutamanne kohdat, että missä vähän mennäisi rakettua, kun ei oikein toiminut niin kuin mä olisin halunnut. Mutta mä oon tyytyväinen, että pääsen tällä läpi, vaikka se kiidehti siinä tulikin, ja se kyllä vähän lannisti. Mutta kiitokset katselijoille, tulkaa mukaan seuraavan kertaan, kun palataan kun toinen kenttä läpi, ja ensi kertaan se on moi moi!